Sitra Lab on Sitran koulutusohjelma yhteiskunnallisen muutoksen tekijöille. Me halutaan lisätä ihmisten kykyä, halua ja mahdollisuuksia tehdä kestävää yhteiskunnallista muutosta. Tällä kertaa me etsitään luonnosta ratkaisuja kaupungistumisen haasteisiin. No, hain mukaan tähän läpiin, koska tässä on tosi hieno mahdollisuus olla mukana tekemässä muutosta tosi ajankohtaiseen ja tärkeisiin asioihin meidän kaupunkikehityksessä, joka vaatii kyllä ehdottomasti luonnonmukaisuuden vahvaa mukaan ottamista. No, mä hain mukaan Sitra Labiin, koska tämä luontopohjaiset ratkaisut kaupunkiympäristössä, niin se alkoi olla jotenkin, tulee joka puolelta itselle ajankohtaiseksi ja sitten näin tämän mahdollisuutena myös oppia lisää tämmöisestä systeemisestä muutoksenteosta. Kyllä se semmoinen jonkinlainen yhteisöllisyys on ollut ja se tunnelma. Et kauhean avoimesti ihmiset on mun mielestä osallistunut ja yhdessä jotenkin yritetty eteenpäin niitä kaikkien erilaisia haasteita, mitä niissä kokeiluissa ja muissa on kohdattu. Tämä prosessi on ollut todella, todella hieno ja tietysti tämä verkostoituminen muiden kanssa, jotka painii samojen tai vähän samantyylisten asioiden kanssa ja tuo sen erilaisen kulman oman asiantuntijoiden kautta mukaan tähän. No, ylipäänsä mä näen se sillä tavalla, että kun lähdetään tekemään niinku hanketta, joka niinku kuitenkin on melko iso ja sitten joka kuitenkin koskettaa meitäkin sitten joskus monen kymmenen vuoden päästä viimeistään ja se mietityttää meitä tällä hetkellä, niin siinä kohtaa kun meitä pyydetään mukaan, niin tulee sellainen olo, että okei, tässä ajatellaan nyt meitäkin ja se, että mekin ollaan täällä kuitenkin vielä tulevaisuudessa sen jälkeen, kun välttämättä ne, jotka tällä hetkellä päättää, ei ole. Niin, että löytyy sitä kiinnostusta, mutta sitten se konkreettinen tapa niin kuin vaikuttaa ja tapa saada sitä omaa ääntä kuuluviin. Et jos nuorilta kysytään, niin varmasti tulee vastauksia, mutta kuinka usein kysytään? Jep.